Pekkarinen, olen ammatiltani kirvesmies. Ja pienestä asti olen kyllä harrastanut näitä konneita, kaikenlaisia pikkuvempaimia puuautosta lähtien rakentelin. Ja sitten, kun jäin eläkkeelle varsinaisesti ammatistani, niin olen rakentanut näitä raskasta kalustoa, traktoreita ja kuorma-autoja entisöinyt lähinnä ja muunnosrakennellut, niin kuin tämäkin traktori on tehtynä kuorma-auton ja traktorin osista ja osa on tehty ihan muuta. Vinattava perävaunu ja se on rakennettu karhusilun alustaisi akselistolle ja rungolle. Sitten siinä on hiep 50 nosturi ja muuta on omaa valmistissa. Joo, tämä on tavallaan jäljitelmä hakipilke 2X:stä itse rakennettu. Tässä on tekniikka sellainen, että moottorisahaketju leikkaa, sitten ne tippuu vuorotelle kahdelle halkaisusylinterille. Toinen peruuttaa ja toinen menee eteenpäin ja halkaisoi. Sen jälkeen ne puut siirtyy itse tuohon kuljettimeen ja kuljetin viepi sitten ne haluttuun paikkaan, kassaan taikka ajamme.